Hyytävän kovassa pakkasessa. Täällä on 12 astetta ollut ihan lämmin pakkasta. Nyt pistän karvallakin, kun pistin tää mustan päälle. Mutta toivottavasti en alta nyt näkyy tarkkaan. Joo. Elikkä mä näytän teille, että käyrämisen näkemiten TVO on ostanut tehoja muutaman välein sillä mystisesti. Ensin se rakennetti 660 megawattiseksi. Sitten teho on nostettu sinne lähes viimeisin tieto oli 870 megawattia. Ja siinäkin on outoa se, että se piti olemaan 900 megawattia, mutta se pudotettiin oudosti alaspäin sieltä. No. TET, ydinenergian totuus, 25. helmikuuta 2016. Areva lykkää tilinpäätöstään. Tässä on miljardien tilapäislainaa, hätälainaa. Ja syyksi sitten sanotaan, että sitten se lukee suoraan. Areva on joutunut taloudellisiin vaikeuksiin Olkiluodon ja Flanville Ranskan rakennettavien EPR-ydinvoimaloiden ongelmien ja viivästysten takia. Projektien rakennuskustannukset ovat nousseet useilla miljardeilla. Ja sitten saa vielä. Tämä on aika hyvä. Lisäksi 2011 tapahtunut Fukushima ydinvoimaonnettomuus käytännössä pysäytti ydinvoiman kaupan, mikä on kolhinut Arevan pahasti. Näin se homma eteenpäin. Ydinvoimalla siis. Ajatakas nyt. OA3-hanke. Alualkaa se tehtiin 1600 megawattia laitokselle. Se on maailman suurin ja rehvastatte sitä kovasti. Että siitä tulee oikein ydinvoimateollisuuden triumfi. No, siinä on nyt semmoinen tilanne, että nyt sitä hommaa on viivästetty ja puhelut, juu, automatiikka ja kaiken näköistä tämmöistä. Paskan marit. Mä olen itse suunnitellut omaa vesivoimalaitoksen. Siis TVO käyttää yhdelle turbiinille ja yhdelle generaattorille. Mä olen tehnyt kolmelle turbiinille ja kolmelle generaattorille ajoalgoritmit ja automatiikkajärjestelmät tuohon noin meidän vesivoimalaitoksen Lappiin. Eli se on niin helppo homma, että mäkin pystyisin tekemään ihan tuollain niin kuin. Et ei se ole mikään, se ei ole mikään se todellisuus. Ja nyt kysytäänkin, että minkä takia Olkiluoto 3 hanke on viivästetty toistakymmentä vuotta, pitkälti yli 10 vuotta jo yli aikataulunsa. Ja miksi te sanotaan, että se on maailman kallein koskaan ihmiskunnan tekemä urakka? Siis 2 euron tuntipalkalla ei se voi olla missään tapauksessa syy siihen, minkä takia se ydinvoimalahanke maksaa niin paljon. Siksi tosiaan se oli 2 vuotta jääs, niin ettei säilytetty yhtikäs mitään. Se ei ole se syy. Nyt Areva ilmoitti, että he allekirjaavat jo Olkiluoto 3 projektista. Siis se alualka se laitos rakennetti 2,5 miljardin budjetille, 3 miljardin budjetille. Nyt mennään niin kuin helmikuun 29. päivä. Areva ilmoitti tekevänsä Olkiluoto 3 hankkeella lähes 5 miljardin tappiallekirjauksen jo nyt. Sitten ilmoitettiin, että sieltä on tulossa 6 miljardin kiistoja. Ja kyllä se laitoskin tulee vielä maksamaan siihen päälle. Hankkeen hinta liikkuu siellä yli 15 miljardin, 18 miljardin summista jo puheella. Mutta kukaan ei kerro, miksi se homma viivästyy, miksi se tekee niin valtavat tappiot. No. Silloin 2008, kun mä keskustelin tämän Aurelan, TEMin pääjohtajan Aurelan kanssa, niin mä kysyin, että miksi ette, ja Pertti Simola TV-johtajien kanssa, niin mä kysyin, että miksi ette kerro sitä asiaa, että
te näette siinä käyrässä sen oleellisen logiikan, että mihin, minkä takia se ei nouse se teho heti suoraan, esimerkiksi 660 megawattista, niin 900 megawattia. Se johtuu yksinkertaisesti siitä, että ydinvoimalan teho ei saa ylittää 10% valtakunnan verkon maksimitehosta. Ja tämä on yksi keskeinen ongelma. TEMin pääjohtaja Aurila sanoi, että kun mä sanoin, että miksi ette puhu tästä lakipykälästä, tällaisesta salaisesta IAN lakipykälästä, niin Aurila sanoi, että se on niin salainen asia, että sitten saa kertoa missä julkisesti. TVO Simola pääjohtaja sanoi aivan sama juttu. No. Tässä näkyy hyvin yksi TVOn keskeinen mysteeri. Tässä on TVOn tehojen korotukset. Siis 1978 reaktorit rakennettiin 660 megawattin teholle. Sitten alettiin tehoja nostamaan 2 vuoden välein. 82 sen ostettiin tehoon 710 megawattia. Sitten meni taas muutama vuosi. 94 taas tehoa nostettiin. 840 megawattia. Sitten homma jatkui sama tyyli. 2004 840 nostettiin 860 megawattia. Ja nyt tässä tapahtui jotakin outoa tässä, erityisesti tässä 2010. Taas TVO nosti tehojansa. Se piti alun alkaen nostama tonne 900 megawattia, sitten se vedettiin 880 megawattia, ja sitten se loppujen lopuksi epäonnistui ja sanoi, että ei tulkoon 870 megawattia. Siis 870 megawattia. Ja siinäkin vielä valitettiin 10 megawattia, eli miksi me mönkkä? Mä olen tähän vetänyt yhteenvetoa. TVO-reaktorin turvalaitteen tehot rakennettiin 660 megawattin tehoon, ja nyt kuitenkin nämä ylitetään plus 133% ylitehoa, josta EU suuttui. Miksi ensin korotetaan voimalaitteiden tehoa 880 megawattiin, mutta heti tehonsa korotuksien jälkeen systemaattisesti vielä 2012 syyskuussa valehteli Länsi-Suomessa laitoksen tehoksi vain 860 megawattia? Tässä keskeinen kysymys. Vastaus on selkeä. A. Tehon korotuksen yksinkertaisesti epäonnistuivat kesällä. Lehdessä lukikin, että muun muassa turbiinilakien kiinnileikkautumisen jälkeen OA1 laitoksessa on ollut pysyvästi 10 megawattien tehokatoja, josta TVO ei halua keskustella. On toki toinenkin keskeinen ongelma. TVO menetti jatkuvasti liian lämpimiä merilauteita takia laskelmien mukaan 80 megawattia tehotasoja. B. IAEA Jimmy Carter ydinturvalaki rajoittaa valtakunnan verkon liitettävän reaktorin maksimitehoksi 10%. Suomessa tehokatosta on kadonnut jo 30% koska koko Suomen verkon tehot alkoivat alittaa heikoimmillaan TVOsta, vaikka TVOta vastaavan 880 megawattin kokonaistehon pitää IAEA 70-luvun Jimmy Carter ydinturvalain pakottamana irrottaa siitä, että TV on liian isoksi käyneet 880 megawattin reaktorit, on TV-huijauksen päättänyt vedättää tehotietojan alemmas. Melkoinen haaste hasardisekoilua, jolla systemaattisesti vaarannetaan maamme kaikki 4 reaktorin turvallisuudet samalla. Kantaako asiasta tarkkaan tietä ydinturvavoimalaitokset, ydinturvaviranomaiset vastuunsa? No ei varmasti, vaan tekevät kaikkensa, etteivät nämä halussani olevat huippusalaiset lakitekstit luiskattaisi maailmalle tietoon. Siinä selitte samalla, miksei aivan liian iso OA3-laitostakaan TV uskalla liittää valmiina valtakunnan verkkoon. Miettikää tosiaan miksei.
Tämä on ensimmäinen artikkeli, jossa TVO härskisti myöntää kasvattaneessa laitoksen tehoja tarkoin 10% IAEA:n lain mukaan. Samalla laitoksen elintärkeät 660 megawattin alkuperäissuojatilat Vetwell Drivel jälkijäähdytteen sisätilat alitetaan vaarallisesti, mutta kuurupiiloksi homma menee IAEA:n kanssa. Nyt kun tehot valtakunnan verkossa ennakoidun plus 5 sijaan menee 4 vuotta miinus, siis se menee jo 7 vuotta miinus 5% ja yli. TVO, olet paljastettu rikollinen. Niin on 3. päivä maaliskuuta jo. Kuulin tuossa äsken todella huolestuttavaa lisätietoa näistä tehojutusta. Tämä on niin kuin Fingridin sisäpiiritietoa. Suomessa vahvistetaan miljardeilla kulma valtakunnan verkko epätoivoisesti kytketään yhteyksiä joka suuntaan. Ja se ennakoi nyt selvästi sitä, että Suomessa meidän on nyt tehdä 2 asiaa. Kun Areva lempataan pois, niin Suomi irtautuu tästä länsimaisesta ydinturvalainsäädännöstä. Eli siirrytään 100% venäläiseen systeemiin. Ja tämä tarkoittaa nyt käytännössä sitä, että nämä koska ongelma on se, että Suomen kesäinen valtakunnan verkon teho ei tahdo edes 9000 megawattia, ja OL3 meinataan startata nyt vähintäänkin siihen 1100 megawattia. Eli sieltä mennään niin kuin raakasti ylitte, rikotaan kansainvälistä amerikkalaista IAEA:n ydinturvalakia, ja kun sekään ei pelkästään vielä riitä, niin myöskin sitten pudotetaan sitä tehoa, eli siihen tehdään jonkunmoinen tämmöinen kompromissisysteemi. Tämä on niin kuin viime kerran tietoa tästä hommasta nyt, ja näyttää siltä, että aina hullumpaa suuntaan mennään. Kyllä on käsittämätön kuvia. Mutta tämmöinen välihuomautus vaan, ja tämä on tosiaankin ihan uskomaton tämä Suomen tilanne. Että pääasia näissäkin asioissa, että niin molemmat lait rikotaan, eli ihmisillä aletaan valettelemaan myöskin näistä ihan silmittömästi ja jätetään mainittamatta totuus. Mutta tosiaan, venäläistä lainsäädäntöä ruvetaan noudattamaan tehdä niin kuin Venäjälläkin. Ei millään mitään väliä. Annetaan mennä. Jätetään niin kuin koirpas kasvaa ja mennään. Tuurilla vaan, niin kuin tämä on odotettavissakin. Todella paha juttu. Mutta tämä on tosiaan varmistettu tämä juttu, että se on ihan Fingridissä asti ollut aivan ylipääsemätön ongelma tämä Olkiluoto 3 kytkeminen valtakunnan verkkoon. Maksaa kuulemma miljardeja jo muutenkin se systeemi ja päälle nämä ongelmat vielä. Mutta mennään eteenpäin tämmöistä. Tämä on niin kova juttu nyt tämä, että mun täytyy tehdä tästä filmi. Tämä on kerta kaikkiaan niin synkistä ja TV on illuusiomaailmoja todella vahvasti. Nyt mennään ulos keskustelmaan aiheesta hiukan lisää. Juhani Hyvärinen, Stukin johtajia, Ourosti siirrettiin Stukin palveluksesta tuonne Fennovoimaan. Ja se oli joskus, olisiko ollut, se on tässä reilu vuosi sitten, kun hän antoi haastattelulehteen. Hän suoraan sanoi, että kun Fennovoima sai hankkeeseensa luvan, se anoi lupaa 2500 megawattia, siis annettiin. Ja sitten ruvettiin kysymään Hyväriseltä tässä uutisesta, miksi Fennovoima sen toteuta tätä tehoa, miksi se meni paljon pienemmäksi. Se pudotettiin ensin 1200 megawattiin, sitten sanottiin vielä, että siitäkin 500 megawattia annetaan venäläisille. Kysyttiin Hyväriseltä, että minkä ihmeen takia suomalaiset ottaa tästä hankkeesta vain 700 megawattia tehoa. Mitä se tarkoittaa, jos kerran tarve ydinvoima on suuri. Niin Hyvärinen paljasti lehtihaastattelussa, että hän jostain syystä piikitteli OL3:sta. Sanoit, että OL3 alun alkaen suunniteltiin 1600 megawattin teholle ja sanoit, että se on aivan liian suuri Suomeen olosuhteisiin semmoinen teho. Miten niin liian suuri, jos kerran tarvetta? Isompi kone, niin halvempi.
No, siinä on semmoinen kokonaisuus, että alun alkaen TVO laski sen tehonkorotuksesta, että joka vuonna on se 5%, niin laskettiin, että 2009 mennessä valtakunnan verkon teho Suomessa on 16 000 megawattia. Tämä 1600 megawattia määriteltiin juuri sen mukaan, että se on 10% tästä valtakunnan verkon sen hetkisestä tehosta. No, siinä kävi sitten sillä lailla, että siinä vaiheessa, kun Fennovoima-hanketta ruvettiin tekemään ja suunniteltiin sitä 2500 megawattista, niin laskettiin, että se nousee sitten jo siihen mennessä niin paljon. Ja joskus 20-luvulla, joskus siellä, niin on teho jo niin korkea. Mutta huomattiin, että sähkön kulutus ei ole kasvanut alkuunkaan sitä määrää. Ja tämä hyvärinen meni paljastamaan tämä homma. Hän menetti virkansa Stukista ja sen lausunnon jälkeen hän myöskin joutui vaikeuksiin täällä Fennovoima-hankkeessa ja ulos. Nyt ei hyväristä löytynyt, mä googletin äsken, niin löytynyt enää mistä. Miksi häntä niin paljon, tuonne, niin hänen juttuun hyökkäättiin? No se on selvä juttu. Hän paljasti tämä suuren huippusalaisuuden. 1979, kun Harrisburgin voimalaitos räjähti, se räjähti sen takia, että sieltä loppui sähkö kesken, juuri sillä kriittisellä hetkellä. Mene 1000 megawattia laitas puuttuu alas, se tatte 100 megawattia jälkijäähdytystehot. Ja tapahtui ihan niin kuin Fukushimassa tapahtui, että kun valtakunnan verkot meni alas, niin ydinvoimalat ja ilman sähköä, kaikki reaktorit räjähtää. Ja on määritelty, että jotta valtakunnan verkko sietää tämän reaktorin osasekunnissa alasputoamisen ja tehon tarpeet tähän siis pysyvän tehon tarpeet tähän jälkijäähdytykseen, niin sen valtakunnan verkon yhden ydinvoimalan maksimiteho saa 10%. Koko ajan alusta lähtien, silloin joko Loviisa tehtiin, niin Loviisa tehtiin 440 megawatin teholle juuri sen takia, että yksi Suomen valtakunnan verkon kokonaisteho oli silloin 70-luvun alussa, niin se 4400 megawattia. Sitten Loviisan teho nostettiin 510 megawattiin, kun valtakunnan verkon teho nousi. Siinä vaiheessa, kun TVO käynnisti ensimmäisen laitoksen 78, valtakunnan verkon teho oli jo 660 megawattia. Ja se on noussut sieltä koko aika 710 megawattia niiden niillä portassa. Ja aina kun katsoo sieltä historiikista, niin näette, että se on aina se 10% valtakunnan verkon maksimitehosta. Puhutaan hyvärisestä. Hänellä on armeijanatsat, aika vahvat kytkykset. Tunnetaan nykyään tämmöttenä, täältä löytyy tämmöttenä hippinä. Tässä on Vesan kuvaama materiaali esimerkiksi tässä. Hän on tämmöinen liahuletti kaveri, omintakeinen. Tuo on ehkä hänen nykyinen kuva. Ja tässä on sitten, se hyvärinen oli Lappeenrannan professorina, mutta tässä on esimerkiksi hänen kommenttinsa. Tämä on 21.8.2013. Hän siirryi Stukiin. Tässä sanotaankin suoraan. Tässä on, siis Rosatomilla ei vähän aikaan ole ollut Suomessa asiakasta, joten Suomea varten ei ole tehty erikseen kovin paljon kehitystyötä. Tietenkin, kun he saivat Stukilta paljon palautetta tässä alustavassa tutkimusarviossa, he ovat miettineet, miten lähtisivät asioita ratkomaan, kertoo ydinvoiman Fennovoiman ydintekniikkajohtaja Juhani Hyvärinen. Eli tämä Jimmy Carterin 79 luoma lakipykälä, minkä mukaan ei saa olla kuin yksi ydinvoimala 10% valtakunnan verkosta, se koskee nimenomaan erityisesti Suomea. Esimerkiksi Ruotsissa taas, niin sieltä lyötiin voimalaitos sitten tehoa. Siellä jopa 200% tehonkorotuksia tehtiin. Koska Ruotsin valtakunnan verkon teho on paljon suurempi kuin Suomessa, niin näissä samoilla TV-myllyillä pystyttiin tekemään tämmöisiä tehonkorotuksia. Että nostettiin sieltä niin
tehot valtavan paljon ylöspäin. Mä kysyisin Kiu sen takia, että jos kerran Ruotsi pystyy nostamaan tehoja tämmöisiä määriä, että siinä lyödään pitkälti, oliko joku 1200 megawattia, ja sillä lailla lyötiin niitä tehoja ja ylöskinpä enemmän. Mä sanoin, miksi te ei voi tehdä sitä samaa, jos kerran tee niin kova henkuvan tehonostossa. Ei, kun me olemme varovaisia. Paskan marjat. Syy oli se, että Ruotsi näytti, että näin se pystytään tekemään, mutta Suomessa rajoitti se, että valtakunnan verkon teho. Ja se on tosiaan mielenkiintoista. Tällä hetkellä valtakunnan verkon teho on tuolla alle 10 000 megawattia luokkaa. No se voidaan suoraan laskea. Olkiluoto 3. Se oli niin tarkka se systeemi, että Olkiluoto 1 ja 2 tehoon, kun korotettiin, meinattiin korottaa 900 megawattia, niin jouduttiin vetämään sen takaisin 870 megawattia. Ja sanoitte, että epäonnistui tehonkorotus. Paskat se mitään epäonnistui, mutta ei sitä voinut tehdä, kun ne muutama 10 megawattia siellä niin olisi vain ylittänyt se 10%, kun koko ajan valtakunnan verkon teho laski. Tämä on äärimmäisen tärkeä lisäasia. Koska nyt seuraava kysymys. OL3-hankkeen keskeinen ongelma on nyt tässä se, että miten saadaan valtakunnan verkkoon liian iso laitos. Sen laskennallinen teho on 18% valtakunnan verkosta. Mä tein joskus 2010 niitä laskelmia. No, yksi lisää viite. Alualkaen Olkiluoto 3. laitoksen teho määriteltiin sillä, että siihen lyödään 5,5% plutoniumia sen sisällä. Siis 5,5%. Ja sanoit, että tällä ei tehdä. Yhtäkkiä, ilman mitään selitystä, niin sanoit, että juu, ei siinä lyödäkään semmoista polttoa, että kun siinä lyödään 2,5%. Kovin outoa, koska kerran 3,5%, 4,5% on normaalissa kirjassa. Olkoon tuo nelosessa, olkoon tuo ykkösessä, kakkosessa 4,5% uranipitoisuudet, plutonipitoisuudet. Loviisassa on 3,5%. Miksi mennään näin pieniin prosentin määrin kuin 2,5%? No, jokainen tajuaa, että jos samankokoinen reaktori, samankokoinen pönttö, niin pudotetaan 5,5% 2,5% yli puoleen, niin täytyyhän se näkyä jossain. Siis täytyyhän sen näkyä jossain. Miksi tässä keskustella lainkaan? Siinä on yksinkertaisesti se semmoinen selitys, että jokainen tajuaa, että jos konkapannu lyödään liiakin puolet pienemmäksi, mitä sitten tapahtuu? Miettikäs, teho puolittu. Tässä 25.2. Tässä on ennusteta energiankulutun kasvusta. Ei tästä oteta, tässä on niin kuin ihan ihmeellisiä lukemia. Tämä on PP, British Petroleum, mutta tässä on ihan lopussa on mielenkiintoinen. Raportin mukaan puolet uudesta energiasta kuluu sähkön tuotantoon, siis vaan. Siis huomakaa. Energiatuotannossa puoli jätetään laskematta. Se on juuri sen takia, kun se toinen puoli, kun se ei sisällä ydinvoimalainkaan, niin sitten jätetään kokonaan laskematta. Tätä mä olen yrittänyt monta kertaa sanoa. Se on raaka-ainetta, se on liikennettä, kaikennäköistä tämmöistä. Niitä ei lasketa lainkaan energiankulutukseen. Käsittämätön. Se on todellisuudessa yksi kolmasosa vaan mennä muuten sähköön. Ja eteenpäin. Eli todellisuudessa koko tämä Olkiluoto 3 vuosikymmenen viivästymiset ja näiden takana onkin ollut se ongelma, jolle ei ollut tekniikka, ei osaaminen eikä automatiikka, ei mitään muuta tämmöistä, vaan ongelma on se koko ajan, että millä tavalla saadaan tämä IAEA:n kansainvälinen ydinturvalaki toteutettu. Se 10% pykälä siellä kaikille. No, se tarkoittaa automaattisesti nyt sitten sitä, että Olkiluoto 3 laitoksen ei siellä viivästymiskulut ole tullut siitä, että ne 2 euron tuntipalkkalaiset sieltä tekee töitä tai ei tee töitä. Vaan ongelma on se, että millä ihmeen tavalla tämä laitos pystytään sitten muuttamaan semmoisesti, että sitä ei voida startata kuin aliteholla. Se riippuu vähän laskentatavasta, mikä se aliteho sitten on. Se on sanotaan, että se on 1000 megawattin kiepeillä, 1100 megawattia jossain siellä. Se on pakko olla alle fennovoiman 1200 megawattia, koska kerran fennovoima
startti on paljon myöhemmin ja lasketaan, että siihen mennessä valtakunnan verkon teho nousisi 12 000 megawattiin. Eli se on siinä tällä hetkellä valtakunnan verkon teho 900 megawattia. Se voidaan olettaa, että se olkoon teho, niin se on tähän 1000 megawattia ja 1100 megawattin haarukkaan. Joka tapauksessa kolmasosa tehosta jää kokonaan hyödyntämättä tässä starttivaiheessa. Ja juuri sen takia, että tämä voimalaitos joudutaan käynnistämään aliteholla, niin se jouduttiin pistämään kaikki uusiksi. Ja nyt ne on pelannut kahta asiaa, eli ne on odottanut sitä, että se valtakunnan verkon teho nousisi sinne isommille teholle. Ja sitten taas toisaalta niin lasketaan sieltä matemaattisia malleja, kun laitos joudutaan käyttämään vajateholla, että mikä se tuo noin, niin teho voisi olla. Eli sitä muutosta. Ja nyt yritetään optimoida sen käyttö. No, te ymmärrätte, että jos laitos on jo alualkaa, ja mä laskeskelin sitä, että se tuottaa 25 senttiä kilowattituntia, vaikka sen teho olisi 1600 megawattia. Nyt menee samat polttoainemäärät, samat laitteet, sama aika, sama investointikulu. Teho on vaan hiukan yli 1000 megawattia. Se nostaa 50% sähkön hinnasta taas ylöspäin. Siis ymmärrätte. Samat kulut, samat kustannukset tuotosta jää kolmasosa pois. Tämä tekee sen kuplun, että minkä takia se on niin valtavan kallis. Miksi se on niin huippusalainen? Hyvärinen menetti virkansa Stukista, Hyvärinen menetti Fennovoimasta, kun hän lausui tämmöisiä juttuja, että laitokset on liian suuria. Tätä ei olisi saanut kertoa. Tämä on niin kova juttu. Mä ajattelin, että mun täytyy ehdottomasti tehdä nyt video tästä aiheesta. Ja tämmöisessä pakkasolosuhteessahan se sitten onnistuu. Keltaiset päällä tässä näin. Mutta miettikäs tosiaan tätä juttua. Tämä on aivan uskomaton tilanne. See you later, my friend. Moi.